saaren nopein veturi. Hän porhaltaa mielellään niin, että tuuli vinkuu piipussa. Löit taas ennätyksesi, kuljettaja sanoi. Olen nopein, Jori rehenteli. Mutta kaikki eivät ihastelleet. Ei nopeus merkitse kaikkea, Jaska huomautti. Pitää olla luotettava ja hyödyllinen, Tuomas jatkoi. Te hitaat veturit ette ymmärrä, Jori hymähti, koska ette kulje yhtä nopeasti. Herra päätarkastaja tuli tuomaan uutisia Tuomakselle. Sinun pitää hakea suihkumoottoria viedä se lentokentälle. Mikä on suihkumoottori, Pekka kysyi. Suihkumoottori etenee työntämällä perästään kuumaa ilmaa, päätarkastaja sanoi. Se tavallaan muistuttaa puhkaistua ilmapalloa, Tuomas lisäsi. Se on hyvin nopea. Tuomas kuljettaa mielellään herra päätarkastajan erikoiskuljetuksia. Hän tuntee silloin olevansa tärkeä, mutta salaa hän toivoo, että olisi yhtä nopea kuin Jori. Edes kerran. Tuomas saapui satamaan hakemaan suihkumoottoria. Se oli kiiltelevän uusi. Tuomas ei ollut koskaan nähnyt sellaista. Hän halusi päästä heti matkaan, mutta Niilolla ei ollut kiirettä. Pian nyt, Tuomas puhkui. Tämä on erikoiskuljetus. Niilo ei pitänyt komentelusta, etenkään vetureiden. Hän kiukustui niin, että oli hetken varomaton. Hänen koukkunsa osui katkaisijaan ja se käynnisti suihkumoottorin ja moottori alkoi ulvoa. Ääni vain kasvoi ja kasvoi ja kasvoi. Voi ei, Niilo sanoi. Ennen kuin hän ehti sanoa mitään muuta, suihkumoottori alkoi työntää Tuomasta eteenpäin. Hui, Tuomas huusi. Kuljettaja yritti jarruttaa, mutta Tuomas ei pysähtynyt. Voi vauhtipyörää! Asemapäällikkö soitti viestiä. Radat tyhjiksi! Juna karkuteillä! Opasteita muutettiin ja vaihteita käännettiin, mutta Tuomas oli haljeta riemusta. Tuomas lensi Jaskan ohi ja suhahti Henrin ohi. Ja viuhahti Pekan ohi. Mitä Tuomakselle oli tapahtunut? Lassi innostui, kun näki Tuomaksen lähestyvän. Ajatko kilpaa? Lassi huikkasi. Unohda se. Milloinkaan veturi ei ollut kulkenut niin nopeasti. Jori ei aavistanutkaan, että Tuomas ryntäili pääradalla. Olen nopein, Jori sanoi ylpeästi. Hei Jori, näkemiin! Jori ei ollut uskoa silmiään. Viimein suihkumoottorista loppui polttoaine ja Tuomas eteni jälleen omin neuvoin. Hän puksutteli rauhassa takaisin kauppalan asemalle. Anteeksi, että ohitin sinut äsken, Jori. Ohititko muka? En huomannut, Jori puhahti. Etkö nähnyt saaren nopeinta veturia? Henri sanoi. Niin, olen nopein, Tuomas puhui. Pekan kävi sääleksi Joria. Ei Jorin tarvitse kulkea suihkumoottorin nopeudella. Hän on höyryveturi. Mutta hänkin on täynnä kuumaa ilmaa, Jaska vislasi. Ja Jori puhisi tiehensä.